Vikolu täällä. Oh yes. Torni. Yes. Okei. Uula, missä Uula on? Uula ei. Uula. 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 Yeah, Uula. Very good woman. Alasta kun pitäis käydä. On kuulaa alatto. Big man is daddy. Ulla. Big man is Uula. Uula. Is. Ei Uula. Ei Uula. Ei Uula. Oho. Ei. Oi ai jumalauttu. Nyt kun olis lasi perkele. Mitä siellä? Kuolu ei. Kuolu. Ei tää nyt ihan HD-taso oo melkein. Kaikki lasit kotiin. Uula alasta. Jostain tuot saatana Kiinasta tilaa. Vähän tän tyylinen kuva, kato se, mikä se kopio on. Joo. Ton tyylinen. Kato sais olkapäähän tommoseen. Mut ei ne oo lepakosiivet, vaan laitetaan niinku perhosliike. Joo. Vähän tohon tyyliin. Kun se ei oo kuitenkaan rivu. Joo. Tästä. Joo. Oh yes. Very good. Ensimmäinen tavoite on se, että mä saan venevesi. Sitten toinen kysymys on se, että mä saan tankita polttoaineita. Kolmas on se, että pistyn se kamera pois jumalata. Eikö mä nyt niin siis se on... Minus. Että saa kaikki niinku pelit toimimaan. Merikulman maratonari Juu. gmail.com. Niin, siitä löydät. Nyt se meni tähän. Niin. Mä en muistanut sitä ottaa, kato kun sekin saa nauhoitettu sen mikä. Keneltä mä sen sit löysin. Joo.